Eduskunnan täysistunto alkaa, toimitetaan nimenhuuto. Päiväjärjestyksen ensimmäisenä asiana on suullinen kyselytunti, jossa esitetään kysymyksiä ministerille. Pyydän paikalla olevia ministereitä siirtymään ministeriaitioon. Kertoi, että hänet kotiutetaan heikkoudesta jatkuvasta kaatumisestaan huolimatta toistuvasti. Millä te, ministeri Huominen, perustelette tätä järkyttävää suuntaa, johon suomalaisessa vanhustenhoidossa ollaan menossa? Oliko tämä se Kataisen hallituksen kruunu vanhuslaista? Vanha sanonta, laivatkin seilaa tuurillaan, kuvaa liiankin hyvin suomalaisen vanhuksen kohtaloa yksinäisessä kodissaan vuonna 2013. Puhuttunut siitä, että kunnissa tämä vanhuspalvelulain henki otetaan vakavasti ja tosissaan ja näihin muutoksiin ryhdytään ja se johtaa myös parannuksiin vanhusten arjen osalta. Joka on tarkoitus konkretisoida lain toimeenpanoa. Laatusuositus on tuttu vuodelta 2008, jolloin se ohjasi hyvää vanhustenhoitoa. Suosituksessa oli kirjaus hoitohenkilöstön hyvästä mitoituksesta. Ympärivuorokautisessa hoidossa hoitohenkilöstön vähimmäistaso on laskettu pohjalukemiin 0,5. Vain oikean toteutuksen tueksi sinne konkreettiseen arkiseen työhön. Ja me tulemme seuraamaan myös tarkasti tätä mitoituskysymystä. Tämän syksyn aikana kaikkiin toimintayksiköihin lähtee kysely siitä, onko tuo suositus täytetty. Hyvin valitettavia, jos ajattelemme sitä, että mitkä ovat tämän vanhuspalvelulain tavoitteet. Mutta minä kyllä uskon siihen, että kunnissa myös kehitetään ja haetaan uusia toimintamalleja ja ratkaisuja siihen, millä tavalla tämän vanhuspalvelulain henki voidaan toteuttaa. Ja mitä tulee sitten näihin erilaisiin maksuihin, tästäkin saan päivittäin lähestulkoon viestiä tavallisilta suomalaisilta ikäihmisiltä. Ja meillä on ministeriössä meneillään selvitystyö, jossa katsotaan myöskin näiden maksujen oikeudenmukaisuutta, koska se on iso kysymys. Me puhumme myös ikääntyneiden syrjäytymisestä ja sosiaalisesta turvattomuudesta. Useat ikääntyneet ihmiset käyttävät kotipalveluita kodissa asumisen mahdollistamiseksi. Kotipalvelu koostuu kodinhoitoavusta ja tukipalvelusta, kuten vaikkapa ateria, vaatehuolto, kuljetus, siivous. Tilanne on. Niin meidän pitää väistämättä keskustella myös osaamisen tasosta, johtamisesta erilaisissa yksiköissä, joissa palveluja tuotetaan. Tuen maksatuksen Kelaan, mikä parantaisi monen omaishoitajan asemaa. Mutta arvoisa puhemies, ikäihmiset ovat tämän maan rakentaneet ja heille kuuluu ihmisarvoinen vanhuus. Turvainen vanhuus. Sen takaaminen on meidän velvollisuutemme tässä salissa. Arvoisa puhemies, kun vanhuspalvelulaki on ollut jonkun aikaa voimassa, niin voitteko kertoa, olette varmasti kentältä kuulleet nyt ensin kokemuksia sen lain toimivuudesta. Kysynkin ministeriltä teidän omaa arviotanne ja käsitystänne, onko laki parantanut vanhusten asemaa sillä tavalla kuin oli? Tällaisen kierroksen, jossa ministeriön eri osaajat ovat näiden alueellisten toimijoiden käytettävissä. Ja noilla kierroksilla olen itsekin osittain saanut olla mukana ja kierros jatkuu joulukuulle saakka. Ja näissä tilaisuuksissa palaute on kyllä ollut pääosin myönteistä. On tietenkin selvää, että tämä talouden ja työllisyyden haaste, kuntatalouden haasteet, ne tulevat näillä kierroksilla kyllä esiin.
10 miljoonaa euroa. Myöskin sitten omaishoidon tuen tukipalveluihin on 10 miljoonaa euroa. On tärkeää, että kunnissa nyt kuullaan tämä viesti ja katsotaan, että vanhuspalvelulakia viedään eteenpäin. Mutta harmillista on se, että tällä hetkellä ei ole säädöspohjaa palveluasumisesta. Pitkäaikaishoidosta on selkeät säädökset ja myöskin käyttövara, mikä pitää jokaiselle ihmiselle jäädä. Mutta täällä palveluasumisen puolella sitä ei ole, ja ikäihmiset ovat kovin avuttomia ja huolissaankin siitä, ja heidän omaiset, kun eivät tiedä, minkälaisia maksuja he tulevat maksamaan. Ja kysyisinkin nyt peruspalveluministeriltä, milloin hallitus tuo tämän esityksen eduskuntaan, jotta saadaan tämä kokonaisuus valmiiksi, maksulaki ja sitten tämä vanhuspalvelulaki, ne ovat kokonaisuus. Käynnissä ja pyrimme tuomaan tämän kokonaisuuden myös niin pian kuin tuo valmistelu etenee, niin eduskunnan käsittely, jossa eri alueiden väliset erot, eri toimintayksiköiden väliset erot jopa ovat varsin suuria. Ja tämä ei kyllä niin kuin palvele sitä vanhuspalvelun lainkaan henkeä siitä, että jokainen ikäihminen on ansainnut arvokkaan vanhuuden. Edustaja Kiljunen, lisäkysymys. Arvoisa herra puhemies, meidän tavoitteenamme on se, että yhä useampi ikääntynyt vanhus voi asua lopun elämänsä kotona. Ja jotta tämä onnistuisi, niin hallitus on käynnistänyt omaishoidon kehittämisohjelman. Meidän on kehitettävä omaishoitoa, jotta tämä kotona asuminen olisi mahdollista laadukkaasti ja hyvin. Nyt kuitenkin kentältä kuuluu huolta siitä, että vaikka valtio on lisännyt omaishoitoon lisää määrärahaa, 10 miljoonaa, kuten täällä on todettu, niin siitä huolimatta kunnat hakevat säästöjä riippumatta siitä, missä kunnassa hän asuu. Vapaaehtoistyöntekijöiden rooli on monissa Euroopan maissa huomattavasti suurempi kuin Suomessa. Esimerkiksi Saksassa ilman pätevyyttä tehtävästä työstä maksetaan pientä korvausta, mikä houkuttelee myös nuoria mukaan auttamaan ikäihmisiä. Hollannissa hoitotyöntekijät puolestaan aktivoivat omaisia ja naapureita ja muita vapaaehtoisia. Suomessa tulevaisuudessa työttömät voivat saada 300 euroa kuukaudessa ilman, että palkka työstä niin vaikuttaa tähän työttömyysturvaan. Niin kysyisin ministeriltä, että onko ajateltu sitä, että nämä työttömät voisivat myös mahdollisesti osallistua vapaaehtoistyöhön vanhainkodeissa ulkoiluttamaan, he voisivat ulkoiluttaa vanhuksia tai lukea lehtiä, kirjoja heille. Jotenkin vetäytyä omasta vastuustaan, koska meidän täytyy pitää yllä riittävää koulutustasoa, riittävän korkea koulutustaso takaa myöskin potilaiden ja asiakkaiden kannalta parhaan mahdollisen hoidon. Kymmeniä esityksiä sen puolesta, että saisimme tämän järjestelmän toimimaan paremmin, nykyistä paremmin. Odotamme parhaillaan lausuntoja näihin esityksiin, mutta kuten edustajat hyvin tiedätte, osa näistä esityksistä on jo menossa eteenpäin. Että pitää olla joko kokonaan työssä tai kokonaan poissa, mutta tarvitaan sitä ihmisen näköistä kokonaisuutta enemmän. Otetaan tähän teemaan muutama lisäkysymys. Edustaja Rehula. Herra puhemies, ministeri vastauksessaan puhui tästä toimiva lastensuojelu raportista, jossa on 54 toimenpide-ehdotusta, joista osa vaatii rahaa, mutta on asioita, jotka eivät vaadi. Esimerkiksi se, että miten ne käytännöt, jotka ovat tuloksia tuottaneet esimerkiksi Imatralla lastensuojelun osalta, on pystytty tekemään nykyresursseilla ja nykylainsäädännöllä hyvää työtä, esimerkiksi työtä tässä maassa. Miten nämä saadaan menemään eteenpäin? Täällä viime viikolla puhuttiin oppilashuoltolaista ja täällä silloin ministeri Kiuru totesi, että eli tuntiperustainen päivähoitomaksu, joka mahdollistaa pienten lasten vanhemmille paremmin yhdistää työntekoa ja toisaalta päivähoitoa. Eli vanhemmat maksavat siitä käytetystä palvelusta, eikä yhtään yli. Se on yksi keskeinen uudistus. Toinen on joustava hoitoraha. Eli jälleen kerran pienten lasten vanhemmat, jotka haluavat, voivat yhdistää työssäkäyntiä ja lastenhoitoa joustavammin kuin tällä kertaa. Ja nyt tietysti kotihoidon tuen uudistus on oma juttunsa. Yksityisen hoidon tuki mahdollistaa taas sen, että voidaan kotiin hankkia apua. Eli tässä muutama esimerkki siitä. Lisäksi on käynyt ilmi, että oikein kenelläkään ei ole ollut kokonaisvaltaista otetta lapsen tilanteesta.
ja on ikään kuin lapsi jäänyt sinne eri järjestelmien väliin. Ja tämä ei voi tietenkään olla kenenkään meidän tavoite. No nyt tässä toimiva lastensuojeluryhmän osana etenee myöskin asiantuntijoille, niille, jotka lasten kanssa ylipäätään tässä maassa työtään tekevät, opas, joka THL-toimesta tullaan tekemään. Todellisuus voi kääntyä joskus toisenlaiseksi kuin olemme odottaneet. Eli siltä osin niin tiedän tapauksia, joissa esimerkiksi tällä hetkellä me keskustelemme aika paljon opettajien lomautuksista ja siitä, mistä tuo tarve esimerkiksi lomautuksiin on tullut. Ja nämä on ikäviä juttuja ja hyvin lyhytnäköisiä säästöpäätöksiä kuitenkin kunnan näkökulmasta, mutta tosiasiassa ymmärrän myöskin sen, että hyvin vaikeassa taloudellisesti oppilashuoltotyötä kouluissa, niin kävelevätkö nämä meidän hyvät linjaukset sitten taloudellisessa tilanteessa niin toiseen suuntaan, niin voi olla, että näin voi käydä pahimmassa tapauksessa, mutta jos me emme yritä korjata sitä suuntaa, että tähän satsataan, niin sekin minusta olisi huono tie. Edustaja Tuula Väätänen, lisäkysymys. Arvoisa puhemies, edustaja Paloniemi otti ensimmäisessä kysymyksessään esille sen, että osa kunnista lomauttaa henkilöstöä talouden tasapainottamiseksi. Kaikki kunnat eivät tee näin. Esimerkiksi Siilijärven kotikuntani hakee talouden tasapainoa ihan muista asioista kuin henkilöstön lomauttamisesta. Silloin kun henkilöstöä lomautetaan, niin suurimmassa osassa se koskee sosiaali- ja terveydenhuollon työn tasapainottaminen niin ehkä kerran vuodessa, seuraavana vuonna mietitään jotakin muuta. Onko tässä järkeä? Pääministeri Katainen. Arvoisa puhemies. Tänä vuonna monella kunnalla on tiukkaa. Mutta tulevien vuosien aikana kuntalain mukaiseen ennaltaehkäisevään perhepalveluun. Ministeri Huominen. Arvoisa puhemies, tässä keskustelussa jo itse asiassa viitattiin tuohon Imatran malliin ja voi kyllä sanoa, että näitä hyviä käytäntöjä lisäämällä ja niistä tiedottamalla meidän pitäisi pystyä tätä kunnissa tapahtuvaa päätöksentekoa myös muuntamaan, koska Imatran esimerkki kertoo juuri tästä, että kun on perheiden varhaiseen tukeen suunnattu resursseja, niin on itse asiassa varsin lyhyessä ajassa. Monet yrittäjät kysyvät sitä, että miten näille matkoille pääsee niin, että maakunnat tulevat edustetuksi ja että onko näissä nyt saavutettu niitä tuloksia kaikkiin maakuntiin, ei pelkästään pääkaupunkiseudulle. Ja tämä on niin kuin tällainen yhteinen tavoite ja tässä mielessä, niin miten tätä on yhdessä maakuntien kanssa tätä sijoitustoimintaa tehty niin, että on siinä kysymys sitten Lapista, Itä-Suomesta, Länsi-Suomesta, Etelä-Suomesta. Se on juuri samassa president Niinistö till Sibirien. Blev det några konkreta resultat? Finns det något hopp om nya ryska beslut? Paljastetaan koko eduskunta ja meidän matkat myös tähän vientiin ja sen kautta niin kuin uutta innovaatista ja todella suurta. Ei voida vielä. Ja nyt näyttää siltä, että ainakin yksi yritys Suomessa on joutumassa suuriin vaikeuksiin ja mahdollisesti joutuu lopettamaan toimintaansakin siinä tapauksessa, että tätä kysymystä ei voida ratkaista. Uskoisin, että EU-alueella voidaan päästä yhteiseen asevientipolitiikkaan, jotta, ja ainakin sellaisen politiikkaan, joka ei niin kuin diskriminoisi suomalaista yritystä. Tämä kansanedustajien rooli ei ole hallituksesta kiinni. Mehän voitaisiin katsoa myös semmoista, että kun on ministerivaltuuskunta, jossa on elinkeinoelämää mukana, niin siellä voisi olla joitakin kansanedustajia myös, jotta me saadaan niin kuin vähän enemmän. Sen takia me esimerkiksi ministeri Niiskan kanssa oltiin Kiinassa, jotta me saamme samassa tapaamisessa useampia ovia auki. Tässä kansanedustajan rooli voisi olla hyvinkin merkittävä. Samoin kun edustajat käyvät valiokunnan osan kanssa esimerkiksi jossakin, niin ottakaa ihmeessä mukaan yrityksiä. Mä luulen, että Finpro voisi olla hyvinkin kiinnostunut tämän kaltaista. Ja nimenomaan järjestää seminaareja esimerkiksi jostakin teemasta, cleantechistä tai ruuasta tai mistä hyvänsä. Tämä on kaikkien vastuulla oleva asia. Erittäin hyvä ajatus. Lisäkysymys. Vielä jatkavat opin polulla ja lukijoiden osalta, niin
suunta on korkeakoulu ja tätä kautta niin sekä ammattikorkeakoulujen että yliopistojen näkökulmasta olisi tärkeää, että tulisi myöskin kimmokkeita tehdä tätä yhteistyötä. No, paras mahdollisuus tämän asian esillä pitämiseen on se, että me ollaan tekemässä lukiouudistusta. Se on iso juttu, että me mietimme sitä, mitä tulevaisuuden lukioissa tehdään, ja tuo miettiminen tapahtuu nyt tämän hallituskauden aikana niin, että tehdään myös lopulliset ratkaisut. Ja vielä yksi lisäkysymys tähän teemaan, edustaja Pekkarinen. Arvoisa puhemies, kyllä hallituksen ministereillä on paljon hyviä matkoja. Saatiin laaja selitys siitä. Silti EU-maista Suomi on oikeastaan niitä ainoita, joiden vienti tällä hetkellä sukeltaa kaiken aikaa. On viimeisten parin vuoden aikaa sukeltanut kaiken aikaa. Mun kysymys kuuluu, pitäisikö niihin perustetekijöihin, joista vienti viime kädessä syntyy, nyt satsataan vähän eri tavalla kuin hallitus tekee. Pääministeri muisti muutama päivä sitten väärin, kun hän sanoi, että innovaation rahoitusta lisätään. Sitä leikataan. Viennin rahoitusta leikataan, eikä yritysten rahoituksen pullonkauloihin, joka myös on äärettömän tärkeää, ole lääkkeitä haettu. Mitä hallitus aikoo tehdä ihan oikein tämän matkailun lisäksi, joka on sinänsä tärkeää, niiden seikkojen parantamiseksi, jolla syntyy viennin edellytyksiä Suomeen? Ammattikorkeakoulutuksen T&K 5 miljoonaa Tekesille ja 10 miljoonaa lisämyöntövaltuuksia kaupallistamista lähellä olevien hankkeiden tekemiseen. Eli tämä näin siis tapahtuu lisätalousarviossa, mutta näin ihan suhtautuisi noin ylimielisesti tähän viennin edistämiseen, mitä edustaja Pekkarinen teki. Nämä eivät ole mitään matkoja eikä lomamatkoja. Tekin olette tehneet näitä viennin edistämismatkoja omana ministeriaikana, ja mä luulen, että te tiedätte, että ne eivät ole mitään hupimatkoja. Se palaute, mikä meille tulee pieniltä ja keskisuurilta yrityksiltä näistä viennin edistämisen reissusta, jossa siis tavoitteena on, niin kuin ministeri Stubb sanoi, avata ovia suomalaisille osaajille, niin se on erittäin positiivinen ja kannustava, ja sitä halutaan lisää. Eli jos te haluatte antaa sen mielikuvan, että kun kerroin, mitä opetusministeri, maatalousministeri, ympäristöministeri muun muassa tekee, että se olisi jotenkin niin kuin vähäarvoista työtä, vähäarvoista ajankäyttöä ja matkailua. Niin mä olen kyllä teidän kanssa täysin toista mieltä. Tämä kysymys on tällä erää loppuun käsitelty. Sitten nopeaan tahtiin vielä ehdimme kaksi kysymystä. Kanssa suomalaisia tietysti huolestuttaa paitsi se, mitä meidän kaupallemme tapahtuu ja mitä viennille tapahtuu, se, että mitä ympäristölle myöskin tuolla pohjoisella alueella tapahtui. Olemme lukeneet uutisen viime viikolta, siellä oli Greenpeacein protesti, myöskin joku suomalainen osanottaja mukana, laiva tuotiin Murmanskiin, ja nyt tämän päivän uutisten mukaan siellä on alettu jakaa tällaisia tutkintavankeustuomioita 2 kuukautta näille aktivisteille merirosvoussyytteellä. Merirosvoushan on valtava vakava syyte, se on Venäjällä kuulemma, siitä voi tulla 15 vuoden vankeustuomio. Ymmärsin, että teidän keskusteluissanne lehtitietojen mukaan presidentti Putinin kanssa oli myös tämä asia esillä, ja presidentti Putin oli vakuuttanut, että merirosvoudesta ei ole kysymys. Miten nyt suhtaudutte tähän tilanteeseen ja mitä Suomi aikoo tässä tehdä? Ministeri Stubb. Arvoisa herra puhemies, hätää ei tässä vaiheessa ole, ja meidän tehtävä viranomaisina tai meidän viranomaisten tehtävä on antaa hänelle oikeusavustaja ja tulkki, eli me emme voi suoranaisesti häntä edustaa, mutta tämä kysymys on tällä hetkellä viranomaiskäsittelyssä ja olen ulkoasiainministeriön toiminut tässä erittäin aktiivisesti. Ja ministeri Kiuru, tiivis vastaus. Arvoisa puhemies, omattuu 3 eri asiakokonaisuudesta. Ensinnäkin kirkkoherran vaalitapa esitetään muutettavaksi. Toiseksi esitetään, että Suomessa asuva vailla kotikuntaa oleva ulkomaan... Kyselytunti on päättynyt. Siirrytään päiväjärjestyksen muihin asioihin. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 2. asia. Käsittelyn pohjana on hallintovaliokunnan mietintö 13. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Yleiskeskustelu. Ja edustaja Mattila, te saatte välittömästi puheenvuoron, kun edustajat ovat löytäneet joko ulos tien istuntosalista tai oman paikan. Valtuuston tai seurakuntaneuvoston pyynnöstä tuomiokapituli voisi päättää, että kirkkoherra
valitaan jommassa kummassa edellä mainitusta vaalitavasta.